kyllähän sitä Uunoa haukuttiinkin, mutta sillä oli ainakin alussa hyvä iskunkestävyys arvostelijoiden suhteen. Uuno oli luja ja sitkeä, kunnes Viina sen pehmensi. Mutta nämä rillit. Nämä ei Uunon toilailuja ja iskuja tahtoneet kestää ollenkaan. Tällaiset pullonpohjat. Hili, minä rakastan sinua. Uunko, minä rakastan sinua. Nämä meni rikki Kelkkamäissä. Nämä löi säröille. Olavi Virta ravintola Kosmoksen pihalla Helsingissä. Ilmoittavi. Ja... on Verho. Tulen. Tulen häivän. Käy. Käy. Siivin pohtavin. Yhdet lasit uppos Ounasjoen pohjaan minun poikani kanssa. Uuno saatiin ylös. Lasit jäi. No ei kelpaa, satana. Minä saan vielä sydän vereslihalla. Sieluni pohjasta, mutta ei kelpaa Helsingin nirppanokille. Antaa olla, saatana. Minä menen järveen. Meidän ranta ei tukuttavu. Siinä käy paksa tuimassa. Antaa! Nämä löi mutkalle mustasukkainen sulhanen Kemijärvellä, kun Uuno halasi seurojen talon emäntää. Noni. Ja taasko sitä mennään maailman ääriin? Minähän aihe teostorahat haettua, me mennään Rovaniemelle. Lainarouva hoiviin. Sinne. Ja, mikäs tämä on? Minä ostin lainalle televisio, kun Lapissa kuulemme näkyy jo. Selvä. Tavara säilyy. Jep. Ja tässä on Uuno viimeiset lasit. Ihan säpäleinen.